on ihan riittävässä kunnossa valokuvia ennen tässä vaiheessa. Niistä olisi kumminkin jotakin suunnattoman noloja, niin parempi, että ei oteta. Kannabis oli musta hyvä kysymys. Mä kysyisin samaa. Jo, mä kysyisin samaa, että miksi täällä ei ole kannabista, miksi täällä ei ole olutta, miksi täällä ei ole normaalia ihmistä. Suomi 100. 2-2, niin me ollaan voiton puolella. Ja 32 euroa on meille tullut. No nyt meillä on enemmän peukuttajia kuin katsojia. Niin tää kaikki Piffin retardit voi mennä uuniin. Meillä on 306 tekoe, me tarkistetaan saman tien. Se on fakta. Tää. Latekoe on helppo bungata. Niin. Moi, mulla on tämmönen... tässä on mun aamutakki. Oikeesti, miks mun pitää pukeutua tämmöseen paskaan? Mä haluun pukeutua normaalisti. Ja tuossa on joku... joku aasialainen. No, sä oot suomalainen ja Suomi on 3000 turvapaikanhakijaa. Mä oon samaa mieltä. Meillä on 336 peukkua ja 34 katsojaa, niin jos me saadaan 11 peukkua ylös, niin koko tulee lisää näitä katsojia. Valmasti tomaattityttö, joka vinkuu. Tomaattityttö uuni. Mitä mieltä sä oot tomaattityttö? Mitä mieltä sä oot tomaattityttö? Uuniin vai? Häh? Mä kysyin Tiinalta, että mitä mieltä sä oot tomaattityttöstä? Vastaa. Mitä mieltä sä oot tomaattityttöstä? Ei kun, mitä mieltä sä oot tomaattityttöstä? Mitä mieltä Tiina on tomaattityttöstä? Vastaa. No. Sä nukahtanut siihen. Hei. Halo. Onko kaikki hyvin? Joo. No tuossa toi pädiä. Ei oikeesti, onko kaikki hyvin? Joo. No reagoi sitten. Avaa silmät. Joo, okei. Okay. Reagoi. Kato, me ollaan lähdössä kaikki pois täältä, niin... Haluu. Sitten siinä kautena, kun menuttiin kanssa... Pitääkö huolestua? Ei. Oikeesti? Ei. Onko kaikki hyvin? On äärimmäisen hyvin. Oi, okei. Okay. Otas tuo nyt tuosta syliin. Miten tanssita? Miten soitetaan? Kerätys. Joo. Kerät tuo ja tuota virkistäydy. Ja me ollaan lähdössä kaikki täältä pois. Niin. Mä oon virkistäytynyt. Ja... Sä oot virkistäytynyt? Ja mä... Ajat toivon, että oli näin.
Neljä. Joo. No, mitä sä vingut? Miksi vingut? No vingut, kun... No, nyt täällä just nimenomaan täällä... Täällä... Ei... Sä vingut, kun mä oon täällä nyt... Annoin sen kaverille sen biisin näin. Mä oon täällä. Niin älä ulise. Miks sä ulise? Sä oot kyllä kuulessa. Tää on niin saatana hyvä tehdä tämän videon. Älä ving... Älä ulise. Mä oon täällä... Mikä tää nyt on? Mutta mä oon kuitenkin täällä. Niin sä... Sä vingut? No, onks sä kattonut Jouni Jääskö? Niin, se ei ole vielä... No Jouni Jääskö kertoo, että... Ulina... hyväksyy tämmöstä... No, Jouni Jääskö sanoo, että sä vingut. Miksi sä vingut? Miksi vingut? Mä tajun, että kun kuitenkin nyt puhutaan, mä oon täällä, mikä tää nyt vittu satamaa. Mä oon täällä Oulu vittu Rebergen kokouksessa, niin se ei oo poissa keltää. Että jos nyt vähän vinkuu, niin sä iniset. Niin. Sä iniset, niin mä tajun, miksi? Ei oo yli... Mut hei... Laitan takin tähän hetkeen. Laita mun. Mutta joo, jos vakavasti puhutaan... Niin tota... Tää... Joo, niin tää Tampereen natsi... sanoi, että pitäis joku niinku sähkötupakka homma. Niin, mä oon kattonut niitä sähkötupakkeja. Niin, älä ota mitään sähkötupakkeja. Mutta mä hoidan sulle semmosen kunnollisen. Ulinaa. Eikö mä ollaan vältelty just nimenomaan kaikki Ruotsin ne maksulliset paskat. Sinä onnistuu lähettää. Älä vingu, kun mä just välttelin kaikki. Mä vältin kaikki ne Ruotsin maksupäivät. Tukholmassa. No just sen takia me ajettiin vittu 10 kilsaa sen. Mä katoin ne kaikki. Siinä tuli, että okei, jos ajat täältä, niin tulee joku. Me vältettiin kaikki maksulliset väylät. Mutta sitten tämä Tampereen uusi natsi kertoi, että sulla on tullut joku lasku. Miksi? Me ollaan vältetty kaikki. Ja vittu, mä laitan valitukset kaikille niiden Tukholman hurraille, että me ajettiin just sillä, että me ei menty niiden kameroiden kautta. Vältelly niitä. Ja ne vitu Tukholman huorat, niin mä haluun ampua ne. Ne ei... No en, siis laita mulle ne, niin mä sanoin, että me välteltiin just nimenomaan. Ja sen takia me ajettiin ihan vitu pitkiä matkoja just niiden vitu huorien takia, kun me välteltiin niitä. Huorien takia, kun me välteltiin niitä. Mutta
Tampere, ei kun yksi, hei. Nyt naama kiinni, hei. Joo. Niin tota, siinä on semmonen juttu, että meidän pitää hoitaa vissiin sulle semmonen kunnon sähkötupa. Että kun Tampereen natsikin nyt ymmärsi, että mistä on kyse. Joo, ei kun, joo, jatka. Jatketaan. Katsotko teille ketään muita junes ennen? No viimeinen. Me odotetaan, että nää lähet, niin mekin päästään kotiin. Oota hetki. Me odotetaan, että sä lähet, että me päästään kotiin. Mä oon viime... Niin mä kuulemma täällä viimeinen, joka on. Okei, no joo, no... Oota vähän, niin mä pakkaan tässä näitä mun kamoja, niin no mä soitan sulle takaisin. Niin, mä soitan, joo, okei, okay, mä oon. Onko sulla se Narekkallakin sun lappu, niin mä käyn hakkeen sulta? Joo, no ihan hetki menee, niin saan. Jos mä joo, hyvä. Reippaasti, niin ehdit bussilla kaupunkiin ilmiseksi. Ei tarvit kävellä. Mitä siis? Katoppa nyt, että minä ottaisin ihan vähän pelsi kiinni. No ootan.